No niin, morjesta taas. Vähän tupratti lunta, niin pitää lähteä auramaan. Mulla on uusi kamera tässä päässä, millä näkee nyt mitä miekin näen, niin ajattelin samalla vähän testata kalusto, niin pääsette nyt mukaan piha-aurussa. No niin, eiku otetaan kone ulos ja ruvetaan tuuppimaan. Pievirrat pielet ja kytkin pohja. Hehkutetaan. Tähän osa pois. Me on tässä semmoisen 15 sekuntia yleensä hehkutellut, niin on tuntunut riittävän ihan hyvin. Tuossa Volkkarissahan on alun perin ollut semmonen automaattihehku, mutta ei ole sitä releettä. Ja tässä on sitten tämä syöttöpumpun kylmäkäynnistysennakko tai joku vastaava. Niin tää ei ainakaan tälleen, niin kun ei ole käynnissä, niin tää ei tule pieleen. Se pitää ensin käynnistää. Nyt se niinku tulee, että en tiedä onko tuo yleinen noissa vai onko se tää minun pumppuva. Mulla on vieläkin kytkin pohjassa, niin ei pumput pyörissä vähän aikaa koneen herätellä itsensä. Alkaa olla nää terälaput kulunut minulla jo. Taitaa olla rauttoa vasten. No melkein on rauttoa vasten molemmat. Se aika äkkiä kulluu tuo muovi. Toisen puolen ajoin viime vuonna ja nyt on tänä vuonna tai viime talvena minulla on ne verkkoterät sitten, kunhan mua on jääty, vaan tänä talvena en ole vielä kerinyt laittaa. Ei ne ole vuotoja ihmeellisempiä. Vähän lämpimää kone tuossa niin kun lähdette hommiin. Tuosta laitetaan tuo, nyt toimii niinku siipi. Tää oikeanpuolinen toimii niinku aina. Sitten tää vasemmanpuolinen, niin siinä on se 6.2 sähköventtiili, niin se joko on tuo työkiinnike tai sitten ulkoinen. Lämpötila vähän lähti koneessa jo nousemaan. Tää puhallin vielä, niin tullut lämpöä hytti. En tiedä sitten yhtä miltä tää ääni kuulostaa. Tää on vähän meluisa tää minun hytti. Voi olla käyttökelvotonta tavaraa. Teetään pienet kierrokset tossa, niin jos ei niin paljon huutusta.
7 sattokierrosta noin. Tänä talvena on tarvinnut kyllä hirveästi lumihommia tehdä. No pakkasta on ollut sitäkin enemmän, että kumpi se nyt on sitten parempi. Kyllä kun vieläkin hiekka näkyy tuossa ihan suraa pihalla, ei oo niinku mua oikein pessu jäätynyt. Muuten tää hallin edus tämmönen kolmio oikein, mihin tästä olisi paras niinku tuukata näitä. Kylmillä öljyillä niin vakki on ihan ok, mutta kun tällä enemmän ajelee, niin tää niinku pikkuhiljaa muuttuu taaksepäin niinku hittammin kulkemaan koko ajan. En ole ihan varma niinku mistä se johtuu. Et onko joku moottori päästä niinku öljyä läpi sitten. Ja se sitten niinku öljyt kun vähän lämpimä tai moottori lämpimä, niin se pahenee sitten niin paljon. Siinä on tosi iso ero eteen ja taaksepäin niinku mentäessä tuolla vauhdilla.
tällä on niinku tosi näppärä kyllä pyöritellä tällä linkulla. Ja hydraulivedolla niin on kyllä silleen tosi hyvä näppärä pyöritellä. Laittaa tähän niinku keskelle, että tuosta olisi hyvä nähdä niinku suoraan taakse. Näkis nopeasti, ettei varmasti ole takana mitään. Tää on tämmöstä pehmeätä pakkaslunta, niin on silleen niinku kevyt työnnellä. Nythän tuo näytti niinku ensi viikonlopulle jopa 20 senttiä lunta lisää, niin ajattelin pitää nää nyt pyrkkiä tästä eestä pois, vaikkei nää nyt hirveästi vielä haittokaan mitään. Siellä on, mistä en ole vielä aurannut pari viikkoa ainakaan, niin siellä on vähän enemmän. Siellä nyt on joku 5 senttiä. Pihahomma vaan tälleen tietä auratessa, niin aika korkeat penkat tulla tuohon reunaan, että se on niinku huono puoli, mutta jos nyt ei ihan älyttömän luminen talvi on, niin ei oo ongelma. Ja siihen pitää vasta enemmän tehdä näitä tämmösiä poistumista kasoja, että pääs sen lyhyemmän matkoon työntää pihalle.
kun sinne yhtä tuommoista niinku polaan, että ne on verkkoterät vähän ikävä tuohon, se reppii tuon soraa ihan. Ihan hyvin näillä valoilla niin kuin näkee, vaikka on tässä pari tämmöistä katvealuetta, mutta ihan niin kuin ok. Tässä on tosiaan tässä aurassa tää kallistus. Sillä on niin kuin nivel tuossa keskellä ja samassa nivelessä on myös kellunta, että se pääsee ylös alas tuossa, niin mitähän se olisi ollut? Reilu 10 senttiä. Ja se tuossa niinku kelluu ja nää pitäisi tehdä vähän erilaiset, ne on vähän rimpulat, vaan noilla nyt on toistaiseksi mänty. Mut kellunta toimii hyvin ja tuo kallistus. Ja sitten on aurastuet täällä niinku, mitä vasten sapi laskea nuo aisat, niin se on silloin niinku optimoitu tuo aura, niin ei tarvi miettiä kun nostat vaan ja aina vaan aisat alas ja et koske tuohon kippiin tälleen tasaisella, niin aura hoittaa loput. Tuo vähän repeisi tai vientyi, kun pikkusen jäisi sen penkkaan osun. Ja se on auraventtiili mulla tässä tuossa, eli se päästää sitten niinku öljyt täältä sylinteristä, jos se törmää penkka, niin se niinku laskee, ei hajota mitään. Täällä on sitten tämmönen lisäventtiili, kun tää on niinku tavallaan moottorikara, mikä on tuo, niin pitää olla tuo väliventtiili, että se niinku toimii sitten niinku sylinterikäytössä. Sitten on tuosta auraventtiilistä, niin pitää olla sitten tankkin vapaa linja, että se pääsee se öljyn puskemaan sinne. Joo, pitää lähteä tonne pihaan. Halli on nyt ajeltu, niin lähteä tonne taloon. Tuossa renkkassa sen takia, kun se pyörii aina, niin se korkeus sieltä heittelehtimä, niin tuolla tuon pikaisesti, että se tuo liina tavallaan estää, että se ei pääse niinku ympäri, vaikka se sinä heiluskin. Meillä on polttopusavottoa keväälle perhana. Oho. Asiakkaat sisälle. Ei tarvi lumessa kahlata.
hydrauliikan ääni tavallaan, niin tuolle kylmintä niin se ei ole niin paha, mutta nyt alkaa jo taas vinkumman, kun tässä vähän ajeltu, että niin pumppuhan sitä iäntä pitää, mutta en tiedä mikä siellä niin sitten muuttuu. Et onko itse pumput vai onko se vetoketju, millä ne pumput pyörii. Et se niinku käypi siinä sitten iäntä pitämään pikkuhiljaa, että jommin kummin se lyhyellä ajolla sitä ei niinku kuule, mutta tälleen kun pitempään auraa, niin sitten alkaa vähän niinku ikävästi aina vinkumaan, että en tiedä mikä se on. Testattaa samalla kameran akku, että kestääkö se miten hyvin tälleen niinku, jos sitä sitten kesällä tekis vähän, kävis vaikka Javalla vähän reissaamassa jossa, niin ottais siihen kypäräkameraksi mukaan, niin me vähän testalle tässä nyt lähempää. Tää aura tälle niinku pihapyörittelyssä, kun saa aina miten päin vaan haluukaan ohjata lunta. Tässä on vähän tarkempaa tuo Sorani ei kehtaa kovasti ajaa, siinä on vieläkin noita isoja kiviä muassa. Hyppii tuo aura ikävästi. Siltä varalta, että akku loppuu kamerasta, niin lopetellaan tämmönen välilopetus tähän, että jos se 1-2 video pätkäs, niin siitä loppuu akku, niin katsellaan ensi kerralla. Ei kun moro! Kyllä sillä ihan hyvin lunta lykkii, että ainut tuo iäni maailma ei ole mikään paras tuolla kopissa. Mutta se saattaa parantua vähän tuolla kopin ääni eristämiselle. Jos siihen jossain vaiheessa löydät ratkaisun tuohon taaksepäin vauhdin hyytymistä ja sitten tulee vähän ajon jälkeen, niin pitää niistä ilmoitella sitten, jos semmonen ratkaisu löytyy. Ja voit sanoa myös sinne kommentteihin, jos jollakin on niinku vinkki, mistä se voisi johtunut. Jolla enemmän ymmärrystä näistä hydrauliikasta. Tää oli tämmönen kohtuu pitkä tylsä aurausvideo, että sitä ihmisen vuonna. Ihan tarkoituksella vähän testata kameroita sun muuta. Ensi kertaa, moro!